No niin. No, mitäs meillä on Samu mennyt täällä? Meillä on mennyt loistavasti. Ainut takapakki on, että yksi lyhytkasvuinen ihminen ohjasi meidät väärille raiteille. Ei päästä kauhumaseen. Tosin se oli jo tunti sitten mennyt kiinni. Kusettiko meillä? Kyllä, ja vähän harmitti. Mutta muuten on mennyt loistavasti. Nyt ollaan tällä hetkellä kupinimeä, en tiedä. Kukaan ei tiedä, missä ollaan. Siis olemme tällä hetkellä London Bridge alueella. London Bridge. Metroasemalta. London Bridge. Muusta en tiedä. Ei, eikä me enää tiedä, missä London Bridge-asema on. Se on jossain tuolla. Missä päin? Tuolla. Tuossa me tultiin, niin siellä se täytyy olla. Hyvä. Tapahti... Taustalla se on helvetin hyvä biisi. Se ei ehkä kuulu Täytyy siinä. mennä katsomaan itse London Bridgeä, joskus me se löydettäisiin. Samulla ton verran. Mie kävin just tilaamassa sellas sinne. Se on helvetin hyvä kaljaa. Mitä muuta? No ei tässä muuta. Mikä buuki? Hyvältä näyttää. Näihin tunnelmiin.